Keski oven ensimmäinen penkki on rottuja edellä. No niin, minä ollaan matkalla. Minne kisoihin? Cosmic Cheer Cupiin. Hyvä, mikä fiilis? Hyvä! Täällä alkaa tsemppipyykkipoikien tekeminen. Näytä minkälainen sulla on. Voitko näyttää pyykkipoikia, mitä oot tehnyt? En oo tehnyt yhtään. Wow. Tsemppi, jee, hieno. Siellä on aika paljon pyykkipoikia. Ja takana on letitys käynnissä. Moi, me saatiin hallusta pitää nyt Kaapon kameraa, niin me ollaan nyt tän vlogin kuvaajat. Ainakin hetkellä kahdetaan tosi hyvillä fiiliksillä kisaamaan. Superhyvät vlogit takana. Ja siis meitä käskettiin lakkaamaan valkoiset kynnet, niin mutta ei ole tosi valkoiset kynnet. Haluatko sanoa jotain vlogiin? Moi vlogi! Meidän mikä yllätys me saatiin? Tosi hyvä! Ja mikä me saatiin? Se oli kysymys. Mulla on puhe. Tää matka on ollut niin hyvä. Ai me ollaan ajettu joku 40 minuuttia. Ei. Kylmä. Me ollaan saavuttu hotellille ja seuraavaksi on iltapala luvassa. Jep. Miten sä pystyt yhdistämään noin? FTC, blue and white, ei kuulu. No niin, täällä on meillä laitettu vähän timanttia ja Twitter-hommia ja täällä on kiharrus kanssa käynnissä. Mikä fiilis kisapäivästä? Tosi hyvä. Mitäs muilla? Tosi hyvä. Tosi hyvä, jännittää vähän, mutta se on joku hyvä. Sanoi, että meillä on tosi hienot kisapuvut. Kun me sanottiin sille tsemppi, se on silleen tsemppi toinen sarjan. Ihanaa. Hyvää huomenta. Täällä on aamupala käynnissä. Ja täällä on osa myös laittautunut, onks... Ei kellään Twitteri vielä. Ei, no niin. Ei me ollaan ehditty. No niin, mikä fiilis kisapäivästä? Tosi hyvä. Ihanaa, mikä teillä? Hyvä. Mahtavaa. No niin, aamurutiinit on hoidettu ja seuraavaksi lähdetään kisapaikalle ja siellä lämpäillään ja syödään ja sitten onkin kisasuoritus jo. Voiko? Ei voi sukea! En mä oikein muuta tuota. Mä oon aika... Täällä ollaan kisaruokailussa. Moi. Vähän ehkä jännitystä jo. Mikä fiilis teillä? Kuka on? Immy. Noni, Immy on siellä. Ihmiset, varokaa!
kisasuoritus käy tosi hyvin, nyt me otetaan palkintojen jakoa. Nyt kun ollaan nähty Mariinalta hieno akrobaatti. Viides sija. Funky Team Wild Monkeys. Jep. No niin, kisapäivä on ohi meidän osalta. Tosi hyvin meni, saatiin viides sija. Ja ohjelma meni tosi hyvin. Nyt mennään ABClle syömään ja lähdetään kohti Helsinkiin. Yep. Seuraavaksi otetaan bonot. Kuinka paljon on matkaa jäljellä? Meillä on about tunti 10 minuuttia 40 sekuntia. Okei. Eiku 5 senttiä.